Kaikki mielipiteet tämän ohjelman ulkopuolella ovat vihapuhetta, jotka ovat suoraan isku vähäosaisten kylkiluiden väliin. Se on Jetsulleen näin. Tänään me puhutaan muun muassa neitsyystesteistä, jotka kuulostaa yhtä aikansa seuraavilta kuin siveuslukko, jonka ristiretkeläinen laittaa vaimollensa lähtiessään sotimaan. Mutta ilmeisesti niitä edelleen tehdään esimerkiksi Ranskassa. Kyllä näin on tästä aiheesta lisää tuossa hetken päästä. Ensin puhutaan kuitenkin Hongkongista. Siellähän showta johtaa Carrie Lam-niminen daami, jota on syytetty Pekingin käsinukkena toimimisesta. Hän on käytännössä valvonut näitä demokratian nipistysoperaatioita, joilla käytännössä Hongkongista on tullut Osa Manner-Kiinan sortojärjestelmää. Mm. Hänellä on mielenkiintoinen ongelma käsissään. Muukin kuin hänen oma nimensä, joka kuulostaa siltä, että hän on kauniiden ja rohkeiden näyttelijä. <hätä> Toden totta. <hätä> tota, en tiedä, olisitko arvannut, mutta hän on yksi maailman parhaiten palkatuista poliittisista johtajista. En hän olisi arvannut. vuosi vuosipalkkaansa kustaa 672 000 dollaria. Mutta nyt kun se sen... Paljon? 672 000 672 000. Jotain kertoo myös se, että se on niin kuin, jos sillä pääsee huipulle, niin politiikasta ei ihan kauheita pennosia makseta. Niin, mä en tiedä, onko tässä vähän semmoinen tietysti että maksetaan lunnaita siitä, että hän on suosiollinen, vaikka joutuu kurmottamaan omaa väkeänsä. Hmm. Mutta toi siis summa tekee 56 000 taalaa kuukaudessa. Mielestäni Amerikan presidentti tienaa 400 tonnia vuodessa siis yli taloina. Putin tienaa 7 euroa. <laughs> niin tiedä. Eikä hänellä ole mitään omaisuutta. <laughs> se on niin Yksi vanha helikopteri. Putin on vaatimaton paavi, joka asemansa puolesta saa kyllä olla, mutta ei hän itse kerrytä mitään, kun hän on niin hyvä. Nyt kun Hongkong runno läpi sitten tämän turvallisuuslain, joka mahdollistaa sen, että ihmisiä napataan ja viedään kiinalaisiin vankiloihin lusimaan, niin Yhdysvallathan julisti sanktioita. Käytännössä pisti 14 hongkongilaista poliittista johtajaa semmoiselle mustalle listalle, mikä teki heidän elämästään kohtuullisen hankalaa. Ja tässä näkyy nyt aika hyvin amerikkalaisten mahti. Nimittäin heidän päätöksestä johtuen Carrie Lam saa joka kuukausi 56 000 euroa käteisenä, koska hän ei voi avaa pankkitiliä mihinkään pankkiin. Kuulostaa Doug Shedenin valmentajasopimukselta jokereihin. Okei, okay, ei, liian pitkä sivupolku, <laughs> mutta, mutta tuli nyt vaan mieleen yhtäkkiä. Okei, okay. hän on mennyt ja sanonut, että hän on tämmöinen ongelma, että hän joutuu tosiaan ottaa ruskeassa kirjekuoressa 56 000 taalaa kuukaudessa ja säilyttää niitä himassaan, mikä tekee siitä aika herkullisen kohteen murtovarkaille. Mm. Se on ää, aika, aika uskomaton tilanne. Jos patjan välissä on 56 tonnia. Ehkä hänellä on hyvä kassakaappi. Mä luulen, että hänellä on hyvä muovipussi, joka on täynnä tästä. <laughs> se on tunnettu ilmastointihormiin, niin kuin se klassinen esimerkki kuuluu. Mut Sit mä en tiedä, miksei hän avaa pankkitiliin niin kiinalaiseen pankkiin, vai onko sekin jotenkin nyt niin kuin mahdotonta. Mä en oikeastaan ymmärrä, miten tuo pankkijärjestelmä toimii, mutta juttu on ihan solidi. Tämä on tosi juttu. Tämä voi tarkistaa kuka tahansa. Joo. Ja ilmeisesti yhdysvaltalaiset hallitsevat pankkiliikennettä edelleen sillä tavalla, että että ne voi käytännössä sulkea yksittäisen ihmisen Hongkongissa kansainvälisen pankkijärjestelmän ulkopuolelle. Katso. Siis jos mä oon ymmärtänyt oikein, että tämä SWIFT-järjestelmä, joka käytännössä on kai koko maailman järjestelmä, niin se on kovastikin amerikkalaisten näpeissä. Ja silloin kun alkoi tuulemaan tässä talouskriisin jälkimainingeissa 2008, niin Putin ja kumppanit oli aivan kusessa, koska, koska tässä väläyteltiin sellaista optiota, että saattaa olla, että, että tota, he, heille tehdään niin maksuvaikeuksia ylipäänsä, all together. Ja sitten sen kai Venäjällä perustuu niin pitkälti edelleen tota, äh, rahanvaihto tota näihin erilaisiin kansainvälisiin luottokorttitoimijoihin, mutta, mutta se on sivuseikka. Tämä on mielenkiintoista. Patjaväli fyrkkaa tästä syystä. Mm. Mä en tiedä, että mä luulen, että kun Juudas Myyi hmm? Jeesuksen, niin hän sai siitä niitä hopeakolikoita. Ei niin, mä en muista monta, mutta... Mä luulen, että nekin annettiin käteisellä ja niitäkin pidettiin patjan välissä. Niin, sinne ei, se, se juuri se ei <laughs> mennyt tallentaa niitä bitcoineiksi heti. Niinkö? ei, mulla on, että Kari on vähän muutakin yhteistä Juudaksen kanssa kuin se, että hänellä on paljon käteistä. Mutta me voidaan hmm. siirtyä seuraavaksi käsittelemään sitä Ranska-keissiä, joka liittyy <laughs> siis tähän Nature's-testeihin, joka on mun mielestä aika uskomatonta, että sellaisia Euroopassa tehdään. Joo, ja niitä ei tehdä pelkästään Ranskassa, vaan niitä neitsyystestejä, testejä siis äh, testejä, joissa selvitetään, onko nuori nainen tai yhdiväisessä siis nainen edelleen neitsyt. Ja kuinka ollakaan niin. tämä kohdistuu pelkästään naisiin, ei, mm. ei, ei koskaan miehiin. Ei, mutta äh, pitäisikö tässä sanoa naisoletettuihin, äh, se poliittisesti korrekti. Belgiassa, Hollannissa, Espanjassa, Ruotsissa, noin niin kuin ainakin Euroopan maista, niin Vähintään nyt näissä tehdään näitä testejä. Eikö ilmeisesti katsotaan, katsota, että immenkalvo on vielä ää, rikkoutumaton? Ja sitten sitä kautta päätellään, että onko nainen neitsyt vai ei. Ja mä tiedän, että siis on sellaisia maailmankolkkia, missä tehdään tämmöisiä immenkalvon korjausoperaatioita. Että sinne laitetaan uusi kalvo tilalle, jotta sä pääsisit naimisiin ja olisit niinku riittävän ää... sivellinen nainen. Joo, ja sitten kun... Sekin on kuulemma vähän niin kuin ei mikään sataprosenttinen asia. Toinen, mitä kuulemma sitten katsotaan, että onko jonkunnäköisiä tällaisia kitkanjälkiä, jälkiä, nirhautumia, jotain tällaista näin, jolla pitäisi sit pystyä päättelemään jotain. Well, Tämä on Muten... siis, ihan, siis ihan törkeätä. Tämä on törkeää, mä, mä, mut... mä siis mä paheksun syvästi, että tällaisia testejä tehdään Euroopassa, mutta mm. onko nyt jotain tapahtumassa tällä saralla? Emmanuel Macron. Oh. Uh, on, oh. uh, Koska uh, Emmanuel on ottanut YK julkilausumasta, jossa siis paheksutaan nimenomaan niin kuin sä nyt tässä teet, niin, niin näitä testejä, niin uh, ottanut lakialoitteen tästä, jonka mukaan jatkossa, jos Lekuri tekee tällaisen testin, hän voi saada 15 000 eurosakot ja vuoden linnaa maksimissaan. Katos, katos. Mm. Katos, katos. Mm. katos, katos. Vuoden linna, Mutta um, se ei ole ihan noin helppoa, että pitäisikö nämä testit kieltää, koska tässä on nyt sellainen taustajuttu, että ö, nämä testit on ö, joillekin naisille, jotka tulevat tietynlaisesta kulttuuritaustasta, ainoa keino välttää ö, pahoinpitely karkoitusperheestä tai joku muu, koska näiden ö, perheet ni niin on valmiita ryhtymään niin kuin hyvinkin väkivaltaisiin operaatioihin, mikäli he eivät ole neitsyitä. No, nyt me puhutaan, ja, jos puhutaan asioista suoraan. Jo. Me puhutaan kunniakulttuurista, mihin liittyy siveys, jo. missä perheen miehet vahtii oman perheensä kunniaa naisten seksuaalisen käyttäytymisen kautta. Eli Kyseessä on hyvinkin patriarkkaalinen järjestelmä, joka on erityisen yleinen islamilaisissa maissa, etenkin lähi -idässä. <coughs> Eikö tämä nyt vähän niin kuin linkityttää Macronin kampanjaa, kun hän on nyt päättänyt panna tämän rinnakkaisyhteiskunnan kuriin. Mm -hmm. Me on puhuttu tästä aikaisemminkin. Joo. Ranskassa on 5 miljoonaa muslimikansalaista mm -hmm. ja siellä on eniten ehkä terroriskuja, mitä missä Euroopassa on ollut kymmenen vuoden aikana muistaakseni. Joo. Ja Macron on nyt oikeasti aloittanut tavallaan tämmöisen jonkin sortin niin kuin aktiivisen vastarinnan. Joo, mutta sitten, onko tämä se oire, mihin hyökätään, eikä itse, itse tauti. No, tämä on ja hyvä tässä, kysymys. Tästä, koska... Niin, koska tässä on nyt sellainen juttu, että ne lekurit, jotka kirjoittaa näitä neitsyystodistuksia, niin on varsin hyvin tietoisia siitä, että jos he kirjoittaa, että ei, että testin tulos on, on negatiivinen, että hän ei ole enää neitsyt, niin se voi olla goodbye. Joten ö, siinä on tällainen, kun se on muutenkin kulma tulkinnanvarainen juttu, että sä et pysty sataprosenttisesti sanoa, että onko nyt penetroiduttu vai eikö ole penetroiduttu, niin näillä näin lekureilla on tietyllä tavalla ollut tähän mennessä vähän tällainen moraalinen velvollisuus myös ajatella sitä, että mitä se aiheuttaa, kun he tekevät jonkun tulkinnan. Niin se meinaat, että he ovat olleet sellaisena niin kuin kulttuurillisena välittäjänä, joka joskus on toiminut sen tytön parhaaksi, en riippumatta niin, siitä, mikä niin, tilanne. Niin, Just, no. niin. koska nyt niin se, mistä pitäisi puuttua, on nimenomaan tämä kunniakulttuuri, ei sinänsä se, että kiellet näiden, näiden lekurien tekemästä, koska sitten tähän ajaa siihen, jos ajattelet vaikka aborttien kieltäminen, niin sehän ajaa epätoivoisiin tekoihin lopulta, jos, et sä, jos sun on pakko saada se abortti. Toi on on kun kun se, tiiä, joo, mä näen sen ihan samalla tavalla. Mm -hmm. Ja sitten mä, mä näen, että Macron on aika monen populisti. Hän nyt ihan oikeasti hakee tämmöistä kulttuurien välistä clashia ja, ja se on vähän kuin leikkis että se ei välttämättä. Ole niin kuin ihan loppuasti funtsittu. Mä en tiedä. Mm. Mutta sitten samaan aikaan meillä on olemassa lait. Laissa esimerkiksi sanotaan, että sä et saa hakata sun tyttölastas sun kunniastakin. Se on laitonta. Nämä asiat on kiellettyjä. Niin se ei tavallaan niin kuin sillä että, että me sallitaan tämmöisiä jotain välittäjätoimenpiteitä, jotka voi lieventää sitä iskua. Mm -hmm. Et kyllä meidän täytyy olla niinku aika yksilitteisiä siinä, kun me sanotaan, että mikä täällä on Joo. laitonta ja mikä Joo. laillista. <laughs> Joo, mä samaa mieltä. Mutta se ei poista sitä asiaa, että ää, se on niinku kamala kohtalo näille naisille anyways. Me ei voida sitä niinku muuttaa, mitä ä, perheissä ä, jotkut miettii tai, tai miten ihmisiä kohdellaan, koska tässä ei ole pelkästään kysymys siitä, että joku saa niin kuin henkisesti turpaansa, vaan siihen tyttöön voidaan katkaista välit, se erotetaan suvusta, kukaan ei edä, katkaistaan kaikki tukiverkot ja näin kuin näin poispäin. Mutta yksi Jota on vaikea niin kuin lailla säätää mitenkään. Niin, se on totta, mutta ehkä yksi ongelma on myös se, että, että me puhutaan tästä aiheesta sillä tavalla, kun tällainen... Niin kuin tämmöisen kunniakulttuurin perversioituminen. Tällainen tavalla räikeä tylilyön. Mm. Me puhutaan siitä, niin kuin se olisi yhtä kuin islam, mikä ei tietenkään pidä paikkansa. Siis nämä ihmiset, jotka toimii, näin on kusipäitä kulttuurista riippumatta. Kyllä. Ja ei nauti mitään yleistä hyväksyntää esimerkiksi. Jos, jos Turkin maaseudulla on to takapajunen meininki, niin istanpullilaiset mm. on kauhuissaan siitä, että toi on barbaarista. Siinä on harvoin mitään hyvää, jos ö, jotkut yksilöt tulkitsevat, pyhiä kirjoja tai uskontoa niin kuin helvetin jyrkästi, niin, niin, niin tässä nyt on Tämä on nyt tämä, niin kuin oikeastaan niin kuin Euroopan kokoinen niin kuin, tietynlainen niin kuin shifti käynnissä. mitä Macron nyt aloittelee, ja, ja, ja mihin liittyy myös sekin, että me nyt puhutaan tästä ihan niin kuin avoimesti näin, Kyllä. koska täytyyhän näistä asioista pystyä puhumaan. Mut yksi kirjasuositus, mikä voisi heittää tässä, on Douglas Murray-nimisen herran The Strange Death of Europe. Jo. Jossa hän, on aika silleen, hän on tämmöinen tota, britti intellektuelli, Kyllä. joka on uskaltanut puhua suunsa puhtaaksi aika monista asioista. Hän äh, vaikuttaa jossain määrin ehkä nuorelta Anthony Hopkinsilta, siis tietyllä tavalla niinku, sellainen äärimmäisen sivistynyt puheenparsi. Sitten hän on julki homo ja sitten hän on kuitenkin niinku, äärimmäisen tota, suorasukainen tässä kaikessa kritiikissä, mitä tulee esimerkiksi islamiin. Joo, ja sitten tota, hän on konservatiivi. Joo. Ja se on hyvä yhdistelmä, sitä, että hänellä on tietyllä tavalla identiteetti poliittisesti sellainen niin tietynlainen liikkumavara. Jos hän kritisoi esimerkiksi transaktivisteja, niin sitten ei voida sanoa, että sinä valkoinen heteromias siinä Joo. hiljaa. Hän, hän, edustaa itse seksuaalivähemmistöjä. Mutta mä, ei, ei eksytä siihen aiheeseen sen enempää, mutta mä vaan sanon, totean, että hän on... vaan siitä The Strange Death of Europeista, että siinä niin. hän käsittelee sitä, miten Euroopasta tuli tällainen, että mitä tapahtui 60-luvulla, kun alettiin avaamaan rajoja. Ja millä tavalla, tavalla Ranskankin tämä dilemma on Syntynyt, ja mm -hmm. miten siitä ei ole pystytty puhumaan esimerkiksi 90-luvulla vielä yhtään? Ja miten me ollaan pikkuhiljaa tulossa siihen pisteeseen, missä asioista ruvetaan puhua eri tavalla? Joo. Äh, Osaatko pikakelauksella heittää pari ranskalaista karvaa tähän esimerkkinä et, mi, mi, tästä kaikesta, mitä selitit, että mitkä herkut? Eli, <hierre> eli minkä takia tässä tilanteessa ollaan? On se kysymys. Siis sì ilmeisesti 60-luvulla, kun alkoi tulemaan siirtotyöntekijöitä siis, Ja jo. niin silloin yleisesti Euroopassa ajateltiin, että he lähtevät sitten duunien jälkeen varmaan himaan, koska koti on kuitenkin aina sydämessä. No he piti kodin sydämessä, mutta he jäivät sitten Eurooppaan. Ja siinä on tietynlainen sellainen niin kuin, prosessi, mikä ei oikeastaan ollut niin kuin, eurooppalaisten poliitikkojen kanssa hallinnassa, mikä on käytännössä johtanut siihen, että, että nyt esimerkiksi Lontoossa niin yli 50 prosenttia ihmisistä edustaa jo etnisiä vähemmistöjä. Eli se tavallaan se... Niin kuin, Demografia on vaihtunut Euroopan silmien edessä ilman, että siihen on poliittisesti tavallaan reagoitu. Mm -hmm. Ja sitten ollaan semmoisessa tilanteessa, missä esimerkiksi Belgiassa tai Ranskassa tai Briteissä, niin tämmöinen tietynlainen varjoyhteiskunta rupeaa olemaan ihan todellisuutta. Ja nyt sitten poliitikot, jotka ei ole kuitenkaan tähän reagoineet, jotka on idealistisesti halunnut ajatella, että viimeistään kolmannen sukupolven kohdalla niin ollaan mm -hmm. kaikki ranskalaisia, ollaan kaikki brittejä, ollaan kaikki belgialaisia. Mm -hmm. Niin sitten kun se ei olekaan mennyt ihan sillä tavalla, niin ehkä se on niin tämä 2020-luvun keskustelu nyt, mikä pitää käydä, että et, et mikä se tilanne on. Onko käynyt näin, että se integroituminen ei ole tapahtunut sillä tavalla kuin toivottiin ja näin edelleen. Minusta tuo Macron omaan populistiseen tyyliinsä, hän hakee sillä siis itsellensä nostetta Euroopan johtajaksi. Mm. Niin hän hän niin tavallaan tahallaan tökkii nyt noita kipupisteitä, koska tämä neitsystesti mm. niin käytännössä todennäköisesti niin on palvelu, jota käytetään lähinnä. Ranskan 5 miljoonan islamiuskosen ihmisten piirissä. Joo. Ei, mä en, mä en Joo. Ei, ei ihan ekana tuu mieleen, että, että tota, kristityt menis ne, neitsystesti. <laughs> ei. Ja sitten, jos Ranska kieltää sen, niin sen saa Belgiasta tai Espanjasta sen saman testin. Tai vaikka yllätys, yllätys Ruotsista. Kas kummaa, en olisi ikinä arvonut, että kaikista pohjoismaista, just Ruotsi <tum> on se, missä tämä tarjoillaan. vähän sama, että, <tum> ja, että ruotsalaiset poliitikot, kun he menevät valtionvierailuun, niin ne tietyllä tavalla niin kuin, säntää pukemaan päällensä huivin koska se mm. osoittaa heidän suvaitsevaisuuttaan. Kyllä. Ja sitten samaan aikaan mm. niin jollain tavalla siinä syntyy sellainen ristiriita, että, että tietyllä tavalla niin kun halutaan osoittaa omaa suvaitsevaisuutta suvaitsemalla islamiuskon piirissä esiintyviä ongelmia myös. Ehkä niistä mm -hmm. vaietaan. Mutta se on mielenkiintoista, kun me ollaan puhuttu tästä äh, äh, amerikka vertaan vastaa EU-vertauksesta tai, tai niitä eroista, että jos Yhdysvallat on tällainen jättimäinen sulatusuuni, minne sä voit työntää eri kansalaisuuksia, niin niistä kaikista tulee niin viimeistään toisen polven kohdalla niin aitoja amerikkalaisia. Niin, ä, minkä takia on niin, että Euroopassa ä, niin me ollaan aivan kusessa, jos tänne tulee esimerkiksi niin kuin, en tiedä, muutama tuhat pakolaista jo, tai esimerkiksi Suomeen, niin, niin nyt kun sitä miettii, niin onhan Yhdysvalloissakin, onhan nuo isot kaupungit täynnä kaikkea niin kuin Little India tai Little Italia tai oh. niin kuin, niillä on tavallaan omat alueet, jossa sitten on omat keittiöt ja tietyllä tavalla sitä kulttuuria vaalitaan siellä. Että ei se nyt ihan niinkään ole, että se kaikki niin kuin sulaa joskus niin kuin Erikois erikoisamerikkalaiseksi mössökseen jälkeen, kun ne tulee ne ihmiset sinne, ei, mutta... Nehän säilyttää oma identiteettinsä vahvasti mennessä Yhdysvaltoihin, mutta... Kyllä. Se, siinä on semmoinen meganarratiivi, semmoinen oikein niinku suur tarina, johon sitten kuitenkin kytkeydytään. Joo. Ja musta tuntuu, että se suur tarina siellä taustalla on aika olennainen siinä, että millä tavalla sitten ihmiset integroituu. Mutta mulle ei tuohon mm. ole mitään vastausta niinku sen suhteen, että, että tota, miten nyt Euroopan pitäisi toimia, mutta mä näen, että tässä että on tietyllä tavalla vallinnut enkä varmaan ainoa, mm -hmm. niin sellainen tietynlainen tabun luonne tämän keskustelun ympärillä. Näistä asioista ei oikeastaan hirveästi saanut puhua. Kyllä. Ja Douglas Murrayn mukaan tämä puhumattomuuden meininki on jatkunut itse asiassa vuosikymmeniä. On... Tässä on kasvanut aika iso tavallaan tämmöinen niin kuin tietty Joo. virtahepo Sellainen niin kuin hiljaisuus on suvaitsevaisuutta. Et, äh, silloin kun pidetään vain turpa kiinni siitä asiasta eikä sanota mitään, niin tavallaan niin, Kaikki hyvin lopulta. Tai kriittinen suhtautuminen patavanhoilliseen uskontoon on heti fobiaa mm. tai osoitus jostain rasismista. Joo. Va, ja, joka on niin kuin hyvin, ää, siinä on tupla standardit sen takia, että, että me on avoimesti kritisoitu kuitenkin kristiuskoa vuosikymmenet ja hyvä niin. niin tavallaan mm. Meidän täytyy vain kohdella tasa-arvoisesti myös tässäkin asiassa. Joo, uskontoja ja ihmisiä. Eikä siitä nyt oikeastaan niin hirveän kauan, jos katsotaan sitä Hannusalamaa, kun, kun tota, meilläkin nosti takajalolle. Nykyään, en mä tiedä, ehkä mun koko aikuiselämäni on saanut lyödä oikealta ja vasemmalta avareita niin paljon kuin lähtee, eikä kukaan siitä, ei siitä mitään seuraa. Rianaminen no. onkin tullut takaisin itse asiassa tässä nyt viime aikoina pikkuhiljaa ja se on nimenomaan tullut islantilaisten pyhyskäsitysten mukana. Joo. Eli Salman Rushdie, joka 80-luvun lopulla sai niskaansa Khomeinin fatvan, eli tappo tuomioon siksi, että hän kirjoitti vähän kriittisesti omasta uskonnostaan. Kyllä. Brittiläinen kaveri, jos muistat. Joo. Ja muistaa. hän joutui sitten suellussa elämään vuosikymmenet. Niin siitä seurasi jo sellainen tietynlainen reaktio, että, että esimerkiksi lehdistö rupesi vähän itse sensuroimaan itsensä ja tietyllä tavalla kunnioittamaan sitä pyhyyskäsitettä. Mm. tai Ja sehän on niin oikein, me pitää kunnioittaa sitä, mitä ihmiset pitää pyhänä, mutta me ei voida käydä sellaista vaihtokauppaa, missä me luovuttaisiin esimerkiksi sananvapaudesta sen takia, että jollain ihmisillä on niin hermo herkässä sen suhteen, että mikä on pyhää ja mikä mm. ei. Niin kuin eikä, eikä, pelkästään pyhistä asioista, vaan ylipäänsä siitä, että koko tämä vihapuheen käsitte, vihapuheen käsitte, että jos jollakin tulee paha mieli, että sä sanot mielipiteen suoraan, niin tavallaan siinä on vähän ongelma. Oh, Koska katolla. se on, se on niin pohjimmiltaan, se on helvetin narsistinen ajatus, että tavallaan että mä suutun, jos... Sä et ole sitä mieltä, mitä mä haluan, että sä oot. Olisit, kun ihmiset pahastuu eri asioista, niin jos sulla on huonetta ihmisiä, niin kaikkien pitää olla hiljaa kukaan ei oikeastaan voi enää ilmaista itseänsä sillä tavalla, miten haluaisi sen takia, että aina löytyy joku, joka pahastuu. Mm -hmm. Toi on helvetin ongelmallinen tilanne, varsinkin sen takia, että kattoo kelloa. <laughs> <laughs> Jos mä ajatellaan niin kuin liberalismia, mihin liittyy niin kuin oikeusvaltio ja, ja, ja demokraattinen järjestelmä ja sitten mm -hmm. sananvapaus, vähän ehkä markkinatalouskin, tavallaan se niin kuin länsimaalaisuuden ydinpaketti, Kyllä. niin liittyy sellainen tietynlainen ajatus, että, että kaikki asiat uskalletaan puhua ääneen. Ja sitten Tuodaan ne ideoiden markkinapaikalle ja sitten parhaat argumentit voittaa. Todetaan, mikä, mikä on niin kuin paras näistä kaikista. Että se on tavallaan semmoinen niin aika läpinäkyvä prosessi. Vähän niin kuin tieteellinen, tieteellinen metodi, niin. joka itse asiassa liittyy myös tähän pakettiin. Ja. Tämähän on niin kuin, tuottanut hyvät lopputulokset. Jos me ajatellaan esimerkiksi tieteellisiä läpimurtoja ja tätä elintasoa ja tätä vapautta, you bet, yeah. niin tämä on helkkari hyvä systeemi. Mutta tähän on aina kuulunut hyvin elimellisellä tavalla se, että tämä satuttaa. Tämä ei ole kivuton. Ratkaisu, koska tässä puhutaan kaikki asiat halki. Joo. Ja sehän on, sehän on jokainen sen tietää, että se on veemäistä, jos öö, sä teet jotain ja julistat jotain ja sitten se tyrmätään ja se joudut menet takaisin, en mä tiedä johonkin alkupisteeseen tai muuta. Niin, Tulee siis sehän niin, siis on vittumaista to, öö, tuollainen tota, kohtalo. Niin se harmittaa ihmistä, ei siinä mitään. Et se teki tässä oikeastaan, jos. No äsken luetellut liberalismin perusperiaatteet, niin ne onkin ollut vähän hyökkäyksen kohteena tässä. Et, ja se on tullut nimenomaan niin kuin tavallaan vasemmiston radikalisoitumisen kautta. Mm. Ja musta tuntuu, että se kumpuaa pettymyksestä liberalismiin. Eli tämä prosessi ei ole ratkaissut ilmastonmuutosta, se ei ole poistanut rasismia, se ei ole poistanut köyhyyttä. Me ollaan menty tosi monissa asioissa eteenpäin viimeiset sata vuotta, mutta eihän me maalissa olla. Ja nyt on syntynyt tämmöinen vastareaktio, että liberalismi pitääkin korvata jollain muulla. Ja aina kun sä otat liberalismin pois ja korvatsi jollain muulla, niin silloin se tuppaa olemaan illiberaali, eli jotain muuta kuin vapauksiin keskittyvää. Mm -hmm. Tämä on mun mielestä se tilanne, mikä meillä tällä hetkellä on, että aika paljon tämmöistä liikehdintää, just mikä kohdistuu esimerkiksi sananvapauteen, eli ajatellaan, että tämä liberalismin perusperiaate, että asioista saa sanoa rumastikin, niin, niin on itse asiassa osa sitä ongelmaa, miksi liberalismi ei toimi. Ja mulla on sellainen olo, että ihmisillä on aika kova kiire. Niillä on sellainen ajatus, että, että just meidän sukupolven pitää ratkaista nämä asiat tässä seuraavan viiden vuoden aikana, kun yleisesti ottaen jutut tapahtuu tosi hitaasti. Niin. Ja se, mikä tässä tietysti taustalla, niin kuin itsekin olet siitä monta kertaa sanonut, niin on, on, on tietyllä tavalla... Joku ihan toisenlainen aatesuunta, eikä pelkästään niinku, e, liberalismi, vaan siis lähinnä se, että tota, e, auktoriteetit pyritään kaataa. For good. Eli, et, e, en mä tiedä, mulle tulee mieleen historiasta muutamia tilanteita, missä, missä ollaan sitä mieltä, että Nykyinen meno ei, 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 ei toimi. Tarvitaan radikaaleja ratkaisuja. Ky kyllä. Niin, äh, tehdäänkö tässä tällaista niin pehmeää vallankumousta? Onko tämä idea? No se on hyvä kysymys, koska ainakaan se ei ole millään tavalla keskusjohtosta. Ei ole mitään sellaista tietysti, päämajaa, missä joku päättäisi, että nyt ruvetaan tekemään näin. Mm -hmm. Mutta sitten on nähtävissä tavallaan sellaista tietynlaista parvikäyttäytymistä, missä on tietyt tunnuspiirteet nähtävissä. Joo. Ja, ja se, se tavallaan se niin kuin hyökkäys esimerkiksi luonnontieteitä vastaan, että niistä tavallaan pyritään tekemään poliittisia. Sanomaan, että Matematiikkaa on al voi, ä, alistavaa teoriaa. Sekin voi olla sortava järjestelmä. Sen takia, että, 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 että lähinnä valkoiset ukkelit on tehnyt tiedettä, niin kuin Isaac Newton ja näin edelleen, mm. niin ne on valkoisia ukkeleita, niin se tavallaan nähdään sitten, että, että, että jopa tiede voi olla osa jotain sortavaa järjestelmää, siinä pyritään tietyllä tavalla niin kuin hyökkäämään totuuskäsityksen ytimeen ja korvaamaan se sitten semmoisella mm. postmodernilla ajattelulla, missä mm. sitten taas asiat on vähän niin kuin, miltä ne näyttää, vähän niin kuin katsontakulmasta kiinni, että mikä on totta. Kyllä. Niin Kyllä. voihan siinä Joo. nähdä tietynlaisen poliittisen pyrkimyksen keikuttaa venetä. No on se, ja sitten... Emme tiedä, tosi ilmastonmuutoskeskustelussakin on mun mielestä vähän sama sävy, että mä en pysty ikinä sanoa tarkkaan, että mikä osa siitä on luonnonsuojelua ja sitä, että on huolissaan niin kuin maapallon tulevaisuudesta, ja mikä on vaan sitä, että mä vastustan tavallaan sitä elintapaa, millä sä elät, että ei sulla kuulu olla noin paljon juttuja. Sulle riittää varmaan vähempikin, koska mä en tee jotain, niin sun ei tarvitse tavallaan tehdä sitä, että miksi ihmeessä sulle on annettu noin paljon. Just näin. ja otan tähän hmm. loppukaneettina. Mm -hmm. Helsingin kaupunki aloittaa positiivisen syrjinnän kokeilun. <coughs> Tästä me puhuttiin Jussin kanssa viime viikolla, ja sekin oikeastaan vähän liittyy tähän isompaan kokonaisuuteen. Kyllä. Jatketaan keskusteluita, koska kuningas on kuollut kauan kuningas.